Moikka moi! Minä olen Lorulotta ja se on muuten ihan totta. Usein mä tykkään loruilla, mutta tänään taas satuhetkessä satuillaan. Ja tänään meillä onkin tarinana leijona ja kettu. Ootko valmiina? No nyt alkaa. Olipa kerran vanhan vanha leijona, joka tunsi jo loppunsa lähestyvän. Sen leijonan harja oli jo aivan harmaantunut, eikä se tehnyt enää juuri muuta kuin vaan makoili kotiluolassaan. Ei sillä oikein ollut voimia enää lähteä luolasta. Erityisesti ruuan saalistaminen tuntui siitä raskaalta, ja se oli vaarassa kuolla jo nälkään. Voi, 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 pitääkö minun kuolla kurjuudessa, se kysyi itseltään. Minun, leijonan, eläinten kuninkaan. Vai, voi, voi, voi minun täytyy kyllä keksiä jokin juoni. Niinpä leijona levitti tiedon kuolemansa lähestymisestä koko valtakuntaan ja määräsi alamaistensa ilmestymään luokseen luolaansa. Haluan hyvästellä jokaisen henkilökohtaisesti, leijona selitti toivettaan. Ja toden totta, eläimiä tuli yksi toisensa jälkeen käymään heittämään hyvästejä leijonalle. Vaan kuinka ollakaan, Leijona söi ne heti, kun he astuivat luolaan. Myös kettu oli kuullut viestin ja saapui leijonan luolalle. Sillä ei kuitenkaan ollut kiire hyvästellä leijonaa, joten se tarkkaili tapahtumia luolan suulla. Hmm, merkillistä, se ajatteli, ja sen epäluulot heräsivät. Eläimet menevät leijonan luolaan, mutta yksikään heistä ei tule ulos tähän ihmettä siellä tapahtuu. Luola on kyllä iso, mutta siellä täytyy siitä huolimatta alkaa vähitellen olla jo melkoisen ahdasta. Kettu oli varuillaan, kun se astui luolan aukolle. Arvoisa kuningas, minä toivotan teille kaikkea hyvää, se huusi luolan suuaukolta ja kääntyi lähteäkseen. Leijona kuitenkin pysäytti ketun mörisemällä vaikertain kuin olisi todella kuolemaisillaan. Ei vaan kettu, sinähän tulet myöhään, mutta tulet toki sisälle luolaani piristämään minua edes hitusen. Kettu ei antanut kuitenkaan vieläkään itseään huiputtaa. Ai, te olettekin yksin, leijona vastasi nopeasti. Kyllä minua käytiin tervehtimässä, mutta vieras oli niin pitkäveteinen, että lähti todella pian. Mutta sinun vierailustasi minä olen kyllä hyvin, hyvin iloinen, koska sinähän olet viisas ja osaat kertoa kiehtovia tarinoita. Leijona aavisti ketun epäluulon, joten se lisäsi. Astu lähemmäksi. Tämä on käsky. Voi kuninkaani, ovelakettu vastasi sieltä oikein nöyrästi luolan ulkopuolelta en ole ollenkaan niin nokkela kuin luulette. Näen hiekassa paljon jälkiä. Ne kaikki johtavat luolaanne, mutta yhdetkään jäljet eivät johda ulos. Se menee yli ymmärrykseni, joten en mitenkään voi loukata teitä tyhmyydelläni. Minun on siis parempi lähteä kotimatkalle. Ja niin kettu hyvästeli ja jäi varovoisuutensa ansiosta henkiin. Hän oli nimittäin tulkinnut jäljet aivan oikein. Sempitunen se. No onneksi oli viisas kettu, eiks niin? Mm -mm. Hei, iso kiitos noista hienoista kuvista, mitä olette meille tänne lähettäneet. Ihan tosi hienoja oli jokainen. Kiitos! Ja taas niitä saa lähettää tämän alla olevan linkin kautta, kun viimeistään meille sitten keskiviikkona laittaa kuvan. Niin sitten ne ehtii siihen lauantainsatuun myöskin mukaan. Ja ensi viikolla meillä on luvassa semmoinen kuin ahnekoira. Kertoo semmoisesta koirasta, joka, joka saa itsellensä makkaran, mutta käyköhän se sittenkin liian ahneeksi. Se kuullaan ensi viikolla. <coughs> Moikka, moi!